Vietätkö ystävänpäivää? Joo, mä oon varmaan ystävänpäivänä jonkun kaverin kanssa. Joo, kyllä mä vietän sen mun poikaystävän kanssa. Miten sitä vietetään Suomessa? No, mä sanoisin, että sitä ei hirveän suuresti vietetä, mutta sillä just jotain pieniä ystävyyteen liittyviä asioita mietitään esimerkiksi koulussa. Joo, ei täällä oikein mitenkään suuresti sitä vietetä ja just tuolla kavereitten kanssa ollaan silloin ja vietetään sitä. Mikä ystävyys on sun mielestä? No, ystävyys on mulle sellaista luottamusta ja sitä, että on joku ihminen, kelle voi jutella. Joo, mullekin, että se on just sellainen turva ja tuki ja sen kanssa voi tehdä kaikkea hauskaa ja myös kaikki tunteelliset asiat jakaa. Oletko ollut rakastunut? Ehkä. Joo. Minkä värinen on rakkaus? Rakkaus on pinkki. Joo, pinkki ja punainen. Okei, kiitos. Kiitos.